Perheen kanssa vietetty aika on korvaamatonta, mikä saattaa helposti unohtua arjen kiireiden keskellä. Tiedän, mistä puhun, sillä 2 lapsen äitinä pyrin olemaan lasteni kanssa niin paljon kuin mahdollista. Perheeni on minulle kaikki kaikessa ja lasteni hyvinvointi on aina etusijalla. Työpaikkojen lisääminen Turun alueelle alkaa ydinkeskustan kehittämisestä. Mahdollisuuksia täynnä oleva keskusta-alue tarjoaa erinomaiset puitteet monenlaisille ideoille, jotka vain odottavat toteuttamistaan. Lisäksi paikallisten PK-yritysten tuki, turhan byrokratian karsiminen ja vastavalmistuneista opiskelijoista kiinni pitäminen takaavat Turun kehittymisen myös jatkossa. Toimiessani jo usean vuoden ajan Turun Urheiluliiton toiminnanjohtajana olen työni kautta päässyt seuraamaan konkreettisesti liikunnan vaikutuksia lapsiin ja nuoriin. Liikunta lisää kokonaisvaltaista hyvinvointia ja ehkäisee oikein toteutettuna nuorten syrjäytymistä. Tämän vuoksi on erittäin tärkeää, että urheilukeskuksien kehittämistä ajetaan eteenpäin ja varmistetaan liikunnalliset puitteet kaikenikäisille nyt ja tulevaisuudessa. Satu Alanen, Liikkuvan Turun asialla.